Seuraava osaamisen osoittaminen olisi tuohon kohtaan 27. Ymmärrät työelämäyhteistyön merkitykset ja tiedät erilaisia käytäntöjä, niin siinä on ne osaamistavoitteet ja nämä minulla on, mutta miten minä sen osoitan, niin arviointikriteereissä pyydetään, että tarkastelet työelämälähtöisen ja työelämäläheisen pedagogiikan eroja ja merkitystä opiskelijan oppimiselle, niin tästä mä voisin mielestäni hyvin osoittaa tuon osaamisen sillä tavalla, että meillä on talossa oleville opiskelijoille, niin opetetaan ne alkupään opinnot ensin, että osaa niitä ohjelmia käyttää. Sitten me lähdetään tekemään tämmöisiä niin kuin työelämäprojekteja. Ja mulla on niin kuin semmoinen tarkoitus, että sen ensimmäisen opiskeluvuoden jälkeen ne opiskelijat työllistyisivät niihin yrityksiin. Ja se on silloin työelämälähtöistä opiskelua, että ne saa ne perustaidot täällä koululla, sitten menevät kakkosvuodeksi joko koulutussopimuksella tai oppisopimuksella jatkamaan niitä opintoja. Ja tekevät niitä todellisia projekteja. Ja he sulautuvat, ryhmäytyvät sinne porukkaan ja sitten työllistyvät, jos mikäli ovat niin kuin asenteeltaan ja oppimiskyvyltään semmoisia yksilöitä, että työllistyvät. Sitten jos eivät työllisty, niin siellä on ehkä kolmannes ryhmästä yleensä niin semmoisia, jotka sitten eivät jostain syystä pääse sinne työelämään. Niin silloin meidän pitää järjestää heille tämmöistä työelämäläheistä pedagogiikkaa. Ja se meidän on tehty tämmöisellä Teksun projekti Teams It's Learning-kurssin avulla. Että me on listannut tänne kymmeniä projekteja, mitä meidän pitää tehdä. Täällä on näitä todella paljon. Mä oon laittanut piiloon niitä, mitkä on tehty tai ei ole saatu niin kuin opiskelijaa tekemään. Täällä on yritetty pitää, että ei opiskelijat tukehtuisi niihin liiallisen työn määrän näkemissä. Tämmöinen juttu, että esimerkiksi no mä voin näitäkin esitellä, mutta nämä on kuitenkin niin kuin semmoisia tuotteita, millä opiskelija pystyy keräämään semmoista portfoliotyyppistä materiaalista omaa tulevaa työllistymistään varten. Ja näitä projekteja tekemällä, niin he saavat kuitenkin semmoista työtä tehtyä, missä ne pystyy hankkimaan osaamista, jota siellä työelämässä tarvitaan. Nämä on todellisia yritysprojekteja. Täällä ei ole piirustuksia nyt tässä kohtaa näkyvillä. Ne on vähän siellä tietoturvan takia ei niitä saa esitellä, mutta olen sitten antanut opiskelijalle paperinipun kätteen tai PDF-tiedostot tikulla, mutta ollaan oltu tarkkoja, ettei levitetä niitä asiakkaiden tietoja. Sitten siellä on monenlaisia hommia, niin kuin todellisia oikeita, mitkä valmistetaan tuolla Metallipuolen hallissa. He saavat siellä sitä samaa osaamista, mitä he siellä työelämässäkin tarvitsisivat, mutta kuitenkin pikkusen niin kuin, sanottaisiko kevyemmällä tämmöisellä otteella, että
siellä, jos ei se opiskelija saa sitä tehtyä piirustuksia kuntoon, niin sitten ne opettajien kanssa sovelletaan. Joko opettaja täydentää piirustuksia tai... Mutta siellä on vähän monen tasosta porukkaa, että jotkut saa oikeinkin hyviä, että ihan niin kuin samalla lailla kuin ammattilaisetkin pystyvät tekemään piirustuksia. Ja niin kuin olisivat työelämässä, että saavat hyvää portfoliotyyppistä materiaalia kerättyä. Meillä on sitten tuommoinen Kiituksen sovellus, mihin me pystytään kasaamaan niitä materiaaleja, mitä me on tällä koulun projekteissa kasattu. Mutta siinä on tosi iso ero, että hankkiiko osaamista työelämässä, työpaikalla, työpaikan koneilla, laitteilla siellä tiloissa vai onko oppilaitoksen luokassa tai kotikoneella tekemässä niitä oikeita hommia, että yritetään kaikkemme, että kaikki saisi sen oikean työpaikan, mutta ei vaan kaikille millään löydy. Sitten jos sitä pohditaan sitä roolia, opettaja- ja työpaikkaohjaajan roolia, niin minusta tämä opettajan rooli on kuitenkin semmoinen, että minun pitää niin kuin vaan vakuuttaa se opiskelija, joka sen työharjoittelupaikan saa, että sinä kyllä pystyt siihen ja sinä osaat kyllä, kun maltat kysyä, että ei kukaan ole seppä syntyessä, että rohkeasti vaan kysymään. Se on se minun rooli ja minä yritän sitä koko ajan opettaessani niin kuin painottaa, että te ette mitenkään voi tietää, miten missäkin yrityksessä joku spesifinen tuote valmistetaan. Se pitää vaan kysyä ja ne tekijät arvostaa sitä, että se harjoittelija kysyy, että se oppii. Se on se opettajan rooli ja sama juttu on sillä työpaikkaohjaajalla, että siinä on tavoitteena saada se opiskelija oppimaan ne tehtävät, mitä sille annetaan ja mitä niin kuin selkeämmin se opiskelija omaksuu semmoisen asenteen, että hänen pitää niin kuin oppia palvelemaan niitä tekijöitä, tekemään semmoista työtä, josta on hyötyä niille valmistajille. Nöyrä asenne ja oppiva, motivoitunut asenne, niin se riittää, että ei tarvitse siinä harjoitteluvaiheessa olla mikään ammattilainen. Sen kun saa sen opiskelijan kaaliin tauttua, että se on täällä oppimassa ja osaamista hankkimassa, niin opettaja ja työpaikkaohjaaja tukevat sitä osaamisen hankkimista. Ja sitten vielä on pohdit, millaiset opinnot kautta työtehtävät omalla alalla sitten sopisivat opinnollistettaviksi. Tarkoittaa opinnollistettavaa. Tietenkin olisin voinut katsoa ensin, mutta katsotaanpa tästä. Minä varmasti tiedän, mitä minä tuohon vastaan, kun minä tiedän, mistä on kysymys. Työn opinnollistaminen. Vaihtoehtoinen tapa. No niin, eli tämä on just sama juttu. Minä vähän arvelinkin, että meillä on tämä Teksun projektit lista niistä yrityksistä ja oppilaitoksenkin omista projekteista. Siellä tehdään niin samantapaisia tehtäviä kuin työpaikallakin. Näistä osa saattaa olla paljon hankalampiakin ja osa helpompia, mutta todellisia töitä kuitenkin. Se on sitä opinnollistettavuutta. Tällä minä sanoisin, että minä saan tämän osaamisen osoitettua kohtaan 2.